Do you just look at the same thing, you don't really going up? This is so cool. No niin, heippa kaikille! Mikä fiilis? Onko nälkä? Jano? Pelottaa? Haluatteko ylös? Ei kuulu, haluatteko ylös? Ei kuulu oikein vieläkään, haluatteko ylös? Okei. Tervetuloa Viridian Skyhin. Mun nimi tosiaan on Kimmo ja olen turvallisuusvastaavana täällä. Me noustaan nyt noin 45 metriä. Täällä on sellaisia turvallisuusmääräyksiä, mitä teidän kuuluu noudattaa. Eli tupakointi on ehdottomasti kielletty. Älkääkä tiputtako mitään pöydältä. Pitäkää huoli kaikista tavaroista, mitkä teillä on siinä pöydällä. Älkääkä koskeko teidän turvavöihin, ne saa omaksi parhaaksi. Jos voitte huonosti, haluatte mennä alas tai kysyä jotain turvallisuutta tähän pöytään liittyen, niin kysykää multa. Nauttikaa. Kiitos. Kiitos. I don't know. There we go. Nice and cool. Oh. Just breathe deeply. Thank you. Hyvää iltaa kaikille. Nyt päästiin ylös saakka ja aloittaa ilmeisesti viimeinen.